oli järvellä ajamassa, ihan vaan tälleen muuten vaan kruisailla ja katsoa, että missä on mitäkin. Sitä ajoin tämmösen pienen nyppylän päälle ja vähän valutin, niin kelkkahan uppos tonne niinku keulaa myöden lumihankeen. Nyt kokeillaan, että josko se lähti sieltä. Joo ei. Eli tässä oli ilmeisesti joku nyppylä, mihinkä on niinku tuuli tuiskertanut tämän tota lume. Voi täällä järvelläkin näemmä päästä jumiin. Siinä kun keula upposi, en tajunnut tarpeeksi painaa kaasua, niin sit se meni vähän tällaan. En mä tiedä. Ei tässä auta varmaan muu kuin alkaa kaivamaan. Olispa lapio mukana. Kun mä en oikein ajatellut, että tässä voisi käydä näin. Vai onko siellä edes joku kivi tai joku? Tää on aivan masua myöden. Meidän kiinni toi kelkka. Täällä on oikeesti metri lunta. Tää oli aika ennen. Mä luulin, että tässä on joku iso kivi tai joku. Niin mä tulin vaan siihen sillä lailla, että jäädään ottaa kuvia tai jotain tuohon. Sitten se humpsahtikin tästä vaan. Eipä näistä jumeistakaan selviä muuten kuin sillä, että harjoittelee. Eli noin ikään. Oli niin paljon lunta tossa suksia edessä, että eihän se siitä mihinkään mene. Käydään nyt kattoo, eli siis tässä on niinku 15 senttiä lunta tässä. Tässä olisi ollut metri lunta varmaan. Tämmönen dyyni. Mä luulin, että tässä on kivi, mutta se olikin vaan tuulikärjen luntakasalla. No ei mitään, virheestä opitaan. Amatööri kelkkailee osa 2. Kyllä heti kun on niinku lunta kunnolla tossa penkassa, mihin jäinkin jumiin, niin kyllä on paljon hienompaa vetää käsisatkullakin.